Vaasaan on meille saapunut perunatilalta massikka 6470. Eli 4-pyttyinen kone. Suunnanvaihto löytyy tässä ja pikavaihteet saa vaihdettua sen kautta. Siinä on näkynyt A, B, C ja D. Eli 4 pikavaihdetta suunnanvaihdalla. Sitten on 4 päävaihdetta. Sitten saa, kun tämä on vapaalla, painaa tätä, niin tuolla näytössä. Otetaan peila. Näytössä vaihtuu tuo hidas ja nopea alue. Eli pitäisi olla kaiken kaikkiaan 32 vaihdetta tässä. Pikavaihdeautomatiikka löytyy pois päältä. Sitten eri kierroksilla vaihto. 2 sähkölohkoa, eli tästä saa nyt etunostolaitteen. Tässä koneessa on laitettu Hevan etunostolaite ja etuvoimanotto löytyy. Ja saa sitten takalohkot käyttöön tälläkin. Eli 2 lohkoa sähköllä ja 2 on mekaanisia. Ja voimanotto lähtee tuosta pyörittämään, kun on valinnut nopeuden, ja tämä on oikeassa asennossa tuota. Eli sähkönostolaitteet sitten luonnollisesti siitä ylös alas. Noin. Ilmastointi, radio, tämmöstä. Joo. Ilmapenkki on traktorissa kanssa. Joo, elikkä tuon näköinen muuta siis. Tosiaan Hevan etunostolaite. Voimanotto löytyy koneesta. Ja tuo raideleveys on perunavan mukaan nyt tällä hetkellä, mutta saa tehty muutettua. Täällä on hydraulinen tuo kaltevuuden sähde ja mukana tulee tuo mekaaninen. Eli lohkoja on taakse 4. Jarruventtiili siitä ja paluu siinä ja näin.